Se on Raamies taas te kiusaamassa ja tällä kertaa vähän Oddworld Apes Exodusta. Ja viimeksi jäätiin tällaisen kohtaan, missä meidän pitää ottaa tämä ihme hämppärin näkönen. Hitto, mä unohdin taas mikä tää oli oikeesti, mutta olkoon, ei sille mitään väliä. Sä oot hyppääks toi silmille. Ei hyppänny. Nää. Au. Au. Liian nopee. Liian nopee. Taas täällä ei vähän tutoriaalimaisesti alkaa tän. Kato! Madoja. Oho. Pitäis kattoo varmaan eteen sitkin. Okei. Elikkä. No niin. Au, se ei ollut hyvä juttu. No niin, se tulee koko ajan uusi. Antaa niitten leikkiä matojen kanssa, niin me mennään tänne. Holy shit! Mutta meinaa vaan säikytellä noin. Ai vittu, mitä mä tein? Ei tehdä seuraava kerralla samalla lailla. Mennään hitaasti. Hyvin hitaasti, mitäs tää sanoo? Aa, niin tää opettaa tän. Tarvii käyttää lihaa näitten kahdella. Mitä hittoa sekoaks? Okei! Kiva. Se ei sitten ottanut X:ää. Se olikin A. Voi jumalauta, väärä nappula. Lälläläs. Elikäs, mitäs me tehdäänkään? Mitä heitetään toi toho? Tänne. Tää varmaan sanoo taas sen sama, että me en näkymättömäksi. No ihan ihmeessä, missä seippi on? Oh shit, mun pitää olla nopeampi. Holy shit. Se oli lähellä.
Eikä, tää oli tää kohta. Tää oli yksi ärsyttävin piikin. Tässä on niinku jollain ollut vaan tylsää jo tehnyt tolles. Jotenkin mä muistelen, että mulla oli joskus vaikeuksia. Eiku niin joo, se oli silloin kun mä tein aina sen virheen, että mä juoksin noihin lintuihin. Ihan turhaan. Vaan näyttää minkälaisia ne on. Elikkä mennään tonne ja otetaan ihan vasen alle. Sit otetaan ihan oikealle. Mitä mun pitää enää sanoa? Elikkä. Se on niinku noit, nää toimii ihan samalla lailla kuin. Kun normistikin. Niinku normi mudokoneelle. Mihkä se meni? Jumalauta, laiskuri. Takasi. No ei se nyt halu. Lyöleksikö veto, että se syö tuo AP heti kun se... No kyllä mä sain sen käyttöön nyt. Ei se siis tehnytkään mitään. Mistä tää hyppää? Tosta hyppää. Hui! Noin. Ai vittu, mä meinasin, että se... Hyppänyt sitä, satana. Noin, sit mä ajan nää tän. Oo, nyt on räyhä viisas. Ei ollu räyhä yhtään viisas, nyt on... Tää on tosi epäviisas. En tallenna tähän tilanteeseen. En tiedä miksi mä nykäsin sitä, mutta... Nykäsin kuitenkin ja nyt nää vitun mulkut on tää. Juokse! Hehehehe, onnea kerennyt. Hihi! Eikö tohon? Noin!
Ei se ollutkaan niin vaikea kuin mä luulin. Elikkä nyt mennään tonne oikee ala. Tänne. Jos täällä onkin vielä kauheampaa shaisha. Okei. Mitä tapahtuu, jos mä nukasin tuosta? Okei! Tää on tää. Holy shit, meinas tulla littana. Littana hämis. Se hyppäs. Ei tosta. Vittu kun mä unohdan mistä se hyppää. Ei. Noin. Ei vittu, tuolla onkin... Voi vittu. Ha? Noin. Ja vielä mennään eteenpäin. Muistaakseni voin jatkaa ihan rauhassa. That feels good. Elikkä... Asiahan voi hypätä. Se vähän näyttää tuo... Toi näyttää niin siltä, ettei siellä voi hypätä. En ymmärrä miksi. Tää oliks se siinä, voi jumalauta. Oikee ylä. Onks tuo hämis? Oh shit! Siellä oli. Okei! Okay. Tää on näitä. Joo. Se ei ollut siinä. Ei ollut siinä kohtaa. Nyt mä tiedän, missä se on. Elikkä siinä on taas yksi noita ihania juttuja. Salaisia paikoja. Nää on yllättävän nopeita. Nopeita nämä. Nämä jutut. Se voi olla, että ne keskellä olevat on sitten vähän pidemmin. Mitä tosta tapahtuu? Ei, tää on tää! Voi luoja. Niin tyhmän näköistä. Elikkä... Tuon mä voin ottaa. Ette vittu! Ei vittu! Ei saatana! Takasin sinne. Tummatoset.
Ah, täällä on tää. Vittu, tää on hauska. Siinäkö ne nyt oli? Missä se on? Tossa. Otetaan se. Siellä laitetaan se nyt väliaikaisesti. Tähän kohtaan. Oh shit. Mitäköhän mä nytten teen? Missäköhän se toinen on? Aaaaaah! Hublaa! Oh shit! Ai vit! Tyhmä räyhä! Ei vittu, en mä ollut tarpeeksi nopee. Okei, eli vielä kerran. Ei vittu, tuu nyt tänne. No nyt mä tallennan tähän. Ei voi olla todellista. Nytten. Nyt! Tallennus. Sit mentiin! Ei vittu. Se kun se menee yhden sellaisen, kun periaatteessa tässähän on ruutuja. Se menee sen yhden ruudun yli. Tietenkään mä en hypännyt siihen. Ei vittu! Tää on tätä. Kun yrität jollain boksiohjaimella. Mä haluun sen pleikkariohjaimen. Mut joo. Tää jakso oli tässä ja seuraavan kerran me mennään noin 2 tuosta ja sit me jatketaan tuonne alas. Alas. Ja mennään se viimeinen hyvä ihana spesiaali loppuhuipennus rata. Kyllä te tiedätte. Joten me nähdään seuraavan kerran jossain todella jännässä videossa. Se on moro!